Täällä ei kovin hyvää valaistusta, kun ajoin ladan nyt talliin. Vähän varjoa, että tarkenee tehdä. Elikkä vaihdettaisiin ne kiihdytyspumpun kalvot. Ja sitten noi värinäkumit laitettaisiin toisenlaiset. Niin sitten se olisi penkkiä vailla. Tai säädetystä vailla. Ja sitten tosiaan toi kytkimen työsylkkä, niin se on vähän vuotanut, niin jos laittaisi sen samalla, olla säiliö tyhjä, niin se on vähän ovun tuntunen toi poli. Niin. Mut sit se alkaa oleen niinku. En tiedä monettako kertaa mä sanoin, että sit se alkaa oleen. Vittu kyllä tää rupee kohta oleen, kun tätä on hierottu ja hierottu. Yhden paikan saa valmiiksi, niin aina joku toinen paikka ratkee, niin. Sit mä luovutan. Kun mä saan noin tehtyä, mutta. Ei kai siinä, mulla on kesäloma alkanut ja 3,5 viikkoa on vielä aikaa jäljellä. Ehkä. Mulla on tosiaan tonne noin kumitkin uudet. Jos tää olisi joku jokkisauto, niin todennäköisesti laittaisin vaan pensaletkun pätkät sinne. Ajaa ihan sama asia. Mutta tehdään nyt tähän kunnolla. Tääkin oli ihan tyhmää, että laitoin tähän nämä vanhat mutterit, vaikka kiristäessä jo huomasin, että näistä on nämä nylokit kulahtanut. Nää sit pyöris varmaan sorminkin, kun jaksas pyörittää. Pyöriikin. Jos pitänyt ihan alkujaan, kun tätä käytteli, niin nää rupes löystyyn nää kaasarit iteksiään. Mutta ei se mitään, laitetaan nyt kerralla sit kuntoon. Ehkä. No. Ei se halua sieltä lähteä. No. Irtoa. Tää lähti ensimmäinen. Tää ei halua lähteä. No ei se halua lähteä, kun sillä on mutteri vielä paikallaan, vai perse. No. Noniin. Voi vitsi. Tämähän on aika simppeli homma vaihtaa. Tässä on vanha. Tää oli se kaasari, mikä ei ollut vuotanut. On tääkin on aika kovettunut, niin laitetaan uusia. Tää on tosiaan niinkin helppo. Täällä on 4 ruuvia. Sitä on oikein tällainen kansi ja on täällä alla. Sitten siellä on tommonen
pännäämässä sitä kalvoa. On täällä joku joskus käynyt, kun täällä on ruuvimeisselin jälkeen, että on putsattu töhnää täältä. Laitetaanhan nippuun. Ihan hyvin ne näkyy tossa ruikkivan, vaikka vuotaa toi toisen kaasarin kalvo, mutta on näin hyvä olla kunnossa. Ja sitten toisekseen, kun se täältä vuotaa pensaan, niin se vuotaa suoraan tuohon pakosarjan päälle. Tai tässä tapauksessa tuo pakosarjan lämpöeristyksen päälle. Tästä ei haittaa ollenkaan. Olisi periaatteessa pystynyt rassaa tuolla paikallaakin, mutta me vaihdetaan tänne ne värinäkumit, niin samalla vaivalla käyttää kaasarit tässä pöydällä ja vaihtaa niihin noin kalvot. Näytetään tosta. Tää on ihan kosteena täältä. En tiedä kuin hyvin näkyy, mutta ihan vuotaa. Tää on todennäköisesti huonommassa kunnossa tämän puoleinen. Mikä kamera sijoittaa. Ei tässäkään mitään niinku ihan selkeitä näy silmin, mutta vuotanut se on kuitenkin, niin vaihdetaan uusi. Muistin tuossa räveltäessä, että tota pitää vähän muokata matalemmaksi, kun se ottaa siihen välivipuun, niin se jää kantamaan, niin tota synkkaa ei saa kunnolla säädettyä noista kaasuttamista, mutta sitä ennen niin vaihdetaan tänne nuo oikeat värinäkumit. Nämäkin on ihan varmaan toimivat systeemit, nämä O-rengasjutskat, mutta näistä oli yksi aina kiinni. Oli ottanut vähän kipeätä sitten. En tiedä, onko näitä vähän vuoltu vai onko nämä sulanut vai mitä ihmettä näille on tapahtunut, mutta se tahtoi aivastella tuolta välistä. Niin vaihdetaan ne nyt varmuuden vuoksi. Vaan nää hyöty käyttää johonkin muuhun vehkeeseen. Ei viittis näiden takia sulattaa tota uutta moottoria. Niin vaihdetaan nää pois. Täällä on nää. Onko nää nyt sitten jotkut misappikumit vai mitkä nää nyt on? No. Oikeelta nimeltään. Helppoa kuvata toisella kädellä ja tehdä toisella.
Body. Ne ois siellä. Sitten täytyy toi... En tiedä. Sipasisko rälläkällä vai... Ei sitä kyllä varmaan rälläkällä niin hyvin saa siitä, mutta... Täytyy jollakin sitä jurskauttaa. Ei täällä meinaa nähdä mitään, mutta... Ajoin siitä vingulla muutaman millin pois, niin jos se ei enää takertelisi tohon synkkasäätöön, niin lyövään kaasarit paikalleen ja sitten siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Tää käyttää erikoistyökalua, kun tätä alapuolen muttereita ei pääse tästä toista kaasuttimesta hylsyn kanssa kiristää, kun siellä on vähän tehty patenttia. Siinä oli sinne yhden ruuvin alla vähän isompi prikka. Ei mahu. Piti tehdä tällainen lyhyt 13 mm avain, missä on toi leuat kavennettu, niin se mahtuu hyvin tonne. Mä en tosiaan tiedä mikä näille on oikea tiukkuus. Mä oon aina laittanut silleen, että sitä saa tosta kädellä heilutettua tota kaasaria. Niin silloin se oletettavasti poistaa värinät noin. Ja ei niitä ole ainakaan ikinä penkissä kiristetty tai löystytetty, niin se on varmaan ollut ihan hyvä. Ja on ne pelannut. Lyös loput osat paikalleen, niin se olisi taas ajokuntoinen. Voi kaasuvajerin pää vähän heikossa hapessa. Aina yhtä ihanaa ja mukavaa, kun vajerin pää on vähän pykinen, niin laittaa sitten systeemit kohillensa. Mihinkä mä sen... Tää on vähän patentti tää kaasuvivusto, mutta antaa olla, kun se on ihan toimiva. Ei se mitään.
Loput saa sitten katsoa penkissä. Ei oo synkkamittaria, niin lähdetään nyt vaan korvakuulolla toi synkka. Tai se ihan hyvin kohdallaan. Nyt tosta kun käytön jälkeen kokeilee täältä, niin sormet pysyy kuivana. Ei vuoda enää. Remontti onnistuu. Jatketaan ladan kimpussa. Laitetaan sinne toi kytkimen töösylkkä. Nyt tälleen jälkiviisana voi sanoa, että olisi pitänyt silloin alun alkaenkin vaihtaa tää työsylinteri. Mä en muista näkyykö sinne jollain aikaisemmalla videolla, kun mä sen kanssa kikkailin ja vai editoinko mä sen pois, mutta kuitenkin niin tämän kanssa oli silloin ongelmia. Ne oli jumissa ne säätömutterit siihen sun muuta ja näköjään uuden kytkin työsylinterin mukana tää maksoi jopa 15 €, niin tuli uusi tämä ja sitten se, että se vanha oli jo kostee, eli se on vuotanut, niin se olisi pitänyt vaihtaa. Mutta ei kai se, vaihdetaan nyt se ja vaihdetaan samalla noin kytkimen nesteet, näkyy olevan aika tummat. Tuskin on ikinä vaihdettu. Niin. Mut joo, ruvetaan touhuille. Tuolta löytyy meidän potilas. Kun se on kiinni tuolla vielä, niin löystetään toi letku siitä ja sit sen saakin sieltä rutisteltua pois. Vähän olisi saanut olla korkeammalla. Kai tänne läski mahtuu. Laitetaan tässä tää uusi sylkkä paikalleen letkuun ja tonne kiinni ja sit kiristellään se sen jälkeen. En muista näkyykö tää aikaisemmilla videoilla, mutta silloin oli niin huonona tää kierre tästä. Niin hitsasi siihen vaan M8 pultin jatkoksi tuohon säätötankoon. Niin tää siitä nyt toi pallomutteri pois ja lukitusmutteria laitetaan siihen uuteen säätötankoon paikalleen ja sit ruuvataan työsylkkä kohilleen sinne.
Niin. Täytyy tuolta löysyttää toi, että saa tän letkun käännettyä silleen, että se ei mutkallaan, kun se on nyt kiristetty tohon, mutta tehdään tällä autolla nää hommat nyt loppuun, säädetään toi. Olisiko se tossa? No, se ei leviä ajasta. Että tätä joutuu vielä säätämään. Jostain se on lähettävä liikkeelle. Tänne nyt jää tämmönen ehkä sentin vara. Niin sen ei pitäisi kantaa tonne painelaakerin tonne asetelemaan, mutta eihän sitä tiedä. Joo, nyt on kytki ilmattu ja säädetty ja täytyy varmaan huuhtaista vähän vedellä tuolta. Peruuttaa sitä autoa tästä katoksesta ja huuhtaista noin vedellä noin jarruneisten jäämät tuolta, niin ei lähde maalit kävelee ja paikat ruostu. Sitten se alkaisi olemaan valmis meikäläisen osalta tää projekti. En tiedä, katsotaan jos jaksan vielä minä viedä sen penkkiin ja sieltä kuvata. Jotakin voi olla, että en kuvaa. En tiedä, katsotaan. Kirjoita kommentti, jos penkitys kiinnostaa, niin sit kysästää, että saako kuvata.